Hei Pilates-harrastaja. Mietitkö sä ikinä, että miten se poikittainen vatsalihas oikeasti menee sinne sisään? Joudutko sä vetämään tai painamaan napaa sisään? Teekö sä kiireessä liikkeet? Tuntuuko susta, että sä et ihan saa sitä ydintä kiinni? Silloin meillä saattaa olla pallea lihas vähän jähmeä ja se ei resonoi tämän poikittaisen vatsalihaksen ja lantionpohjan kanssa. Laitetaan se resonoimaan. Tässä on sun pallea. Me haluttaisiin se töihin. Ja millä me saadaan se töihin? Hoitavan hengityksen kurssilla pillin avulla. Tuu kokeileen, tuu harjoitteleen ja syvennä sun pilatesharjoittelua tällaisella hengitysharjoitteilla. Kun pallealihas vahvistuu, niin silloin sulla alkaa tapahtua resonointia. Lantionpohja resonoi, poikittainen vatsalihas resonoi. Kaikesta tulee niin paljon yksinkertaisempaa. Nämä hoitavan hengityksen kurssit on studiolla kuukausittain, lauantaisin kello 12–14. Tuu mukaan.